No niin, tervetuloa jälleen Massika 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa meillä on sitten vuorossa toinen uusi peli, United GP, eli tämä on joku rallipeli. Annan tuohon edellisen pelin tiedot, tuohon jäi pois, tuosta noin, tuohon lainaten, niin joo. Tämmönen peli sitten pelataan seuraavaksi United Kingdom. Tähän laitetaan managerin nimi ja teamin nimi. Tuohon jäi. Ja se pitää tosta tehdä tolleen. Siinä on massikka. 61. Ei ole vaikea tietää mikä pannaan. Joo. Ja sitten tohon pannaan. Massikka. Truck. Oho, ei sanakaan. Olisin pannut traktori tähän. Truck. Ei pysty sanoa. Massikka. Pannaan massikka. Pannaan tohon MF. 275. Miksi se niin on tiimi? Team. MF2 massikkaverkossa on 275 tiimi. Jes. Nää on vähän erilainen mieltä. Tommonen HVUP Invideo saa sitten sähköpostissa ja tommosen joku startti. Saa lisää niinku jotain 500 jotain starttirahaa. Tommonen toi ei vielä tarvii varmaan tohon laittaa, se on vasta sitten kun sähköpostista hakee sen, mutta toivottavasti ei tarvii nyt laittaa sen. Hakee sen myöhemmin siis toi, hyväksyykö siihen tästä. Toivottavasti se hyväksyy tän tällaisena. Nyt ei oikein tiedä. Katsotaan mites tää, minkälainen peli tää on. No nyt tuli tämmönen, oho tääkin on suomenkielinen. Mä panen tän ison näytön, nyt mä laitan koko kuva. Tervetuloa Varikko Muurille. Odotan innolla kansan työskentä. Annahan kun autan sinut alkuun. Seuraava 3. Ahaa. Formula-auto. Niin, formula-auto. Rallipeli formula-autolla. Tuolla massikka 61 tiimi. Uusi akouti. Joo. Luokka junnu taso 1. junnu tasolla 1 ollaan. Auto 1. Tää. Jaha, seuraavat. No mennään sitten. Jotta voisimme menestyä, meidän on houkuteltava sponsoreita tukemaan tiimiä taloudellisesti. Ja ensimmäinen kilpasarja odottaa jo, eiköhän napata muutamia hyviä tuloksia. Vakuuttaa ponnea. Siis pitäis mun kilpailla niinku muitten ajajien kanssa. Siis muitten kilpailut. Auto, jota jos... Kilpasarja kestää 4 kilpailua, seuraavana 4 eri paikassa ajattava kilpailua. Mun täytyy panna kello nyt. Paljonkohan tässä oli muuten toi aika? Paljon se meni? No joo, 56 minuuttia varmaan tähän. Tehdään tästäkin tunnin video, tää on ihan sille jees. Tehdään tommonen video tossa. Kilpasarja kestää 4 kilpailun ajan. Tämä on siis United GB. Ykkösosa aloitussarja meidän uudelle formula-pelille, videosarjallemme, pelille, pelivideoiden sarjalle. Ei ole ennen tehty tätä, en ole ikinä pelannut tätä peliä, 463 videon numeroa. Tulee tämmöinen vähän uutta, tästä United GBstä niin tulee toinen osa sitten, tämä on siis ensimmäinen osa, ja sitten toinen osa United GBtä ilmestyy se on arvottu johonkin. No en tiedä. Ehkä se on myöhemmin sitten. Se on mun paperi vielä. Se on, tulee varmaan myöhemmin. Se on kyllä arvottu siihen muuten GB. Muistaakseni toinen osa, mutta se ei ole nyt tuossa lähiviikkojen aikana. Tai nyt 5 viikon aikana tulee. Joo. Mutta siis tästä nyt ei ole ihan joka viikko näitä tehdä pelata, mutta Arpa ratkaisi sitten tänään, että tämmönen peli tulee tänään, niin tässä nyt pelottaa, sitä aloitettiin tämä. Kilpailukirja 4, kun tämä on seuraava 4 eri paikassa ajettu, niin iltatulokset lasketaan mukaan. Kuinkahan nopeet nämä on? Aloita yksi kilpailu. Pitäisikö tätä ohjaa tätä autoa? Ilmeisesti. Seuraava.
Joo, aloita. No, aloitaan sitten. Käytä lippua, osallistu. Mitä? Hyvin tehty, seurat neljä kilpailua ovat ratkaisu asemassa parhaan mahdollisen sponsori houkuta seuraava. Tiimi on asettanut hyvän kokoonpanon ja strategian seuraava. Aloitetaan ensimmäinen kilpa, jos haluat, voitte nyt säätää kokoonpanon strategian, muussa tapauksessa katsastamme niitä jälkeenpäin. Ei nyt voi säätää. Liity kilpailuun. Montreal. Meidän auto on ihan paska. No liitytään kilpailuun. Miten tää tapahtuu? Kilpailu. Miten mä ajan täällä? Onko mulla jotain nappuloita? Kukaan ei sano mitään. Kilpailua. Ladataan. Onnea. Tavoite täällä, kun meidän on hyväksyttä tää silloin, kun sieltä 7. Selvä. Keskittää rataan, se annetaan ohjeita kuljettajallemme. Selvä. Palaa hetken päästä kertomaan siellä, miten tämä toimii. Lähtöruudut on valmiin. Selvä. Aha, siellä on autot. Mitä mä teen? Nyt mä lähti. Mä en tarvii ohjata. Missä mun auto menee? Ei mun auto mene missään. Seuraava. No niin, toiminta. Toisaalta sinulla on 3 toimintaa, joita voit vaikuttaa siltä, että voit myöhemmin kehittää toimintoja. Boostataanpa nopeutta. Klikkaa painiketta. Aktio täysin on 22 sekunniksi. Okei. Okay. 100 huippunopeutta ja 15%. Noin, meidän nopeus nousee. Noin, me nostetaan nopeutta. Lähtee nopeasti. Noin, ohjeleni. Kato, siellä ne vasikkaat on sininen tuolla. Sininen, noin, oho. Seuraavassa pärjään ihan mukaisesti, että voin kuljettaa taktikota. Jäketäänpä johtajien kuljettaa vastaan tosta. Vahvista. Noin. Kuljettajien taktiikka. Täysille vaan. Seuraava. Miettiä, oliko se? En ymmärtänyt mitään, mutta laitoi. Mutta, ooo, nyt lähetään tappo vauhtia siitä. Ui, tulee täältä. Ui, ykkönen menee tuolla. Mitä tää on? Nyt oltiin varikolla. Miksi me ollaan varikolla? Ei sinne. Ne meni ohi. Nyt vauhtia. Nyt. Mitä yhteys, mitä varikko pysäydys? Mähän jätin ihan helvetisti jälkeen tuon varikon. Tästä on mitään hyötyä. Nyt me ollaan noin paljon jäljessä jo. Ai nyt noin menee varikolle. Nyt meillä on mahdollisuus ohittaa varikon. Me johdataan noin paljon. Pysykää siellä varikon. Ei saa tulla vielä. Meidän pitää siitä johtaa. Oi, toiseksi veti. Nyt ohi siitä. Nyt nopeutetaan. Saanko me tätä nopeuttaa tähän? Laitaisi vauhtia nyt siinä tosta noin. Taas pannaan tosta 22 sekuntia. Noin pannaan 22 sekuntia. En tiedä oliko me tässä vielä käyttöoikeutta tähän. Noin! Meneskö me oltiin? Uusi huippukäys aika. Termiäkin uusi huippukäys aika. Toiseksi päästiin. Oi. Toiseksi päästiin. Oliko tässä ihan oikeesti? Termiäk. Miksi meidän lippu on tommonen? Ollaan Suomen lippu, ei mikään hitsi, että miksi tää Telmiak on meidän nimi vai? PT, massikkahan meidän nimi on. Mä en ymmärrä. 275 Teimi on meidän, mutta miksi meidän nimi on Telmiak? Minä laitoin, että massikka on ajan nimi. Vai onks tää ajaja erikseen kuin minä? Niin se on Telmiak. Eiks olekaan suomalainen kuski? No niin, mitäs me saatiin? Toiminto. Aika hienosti. Toinen piste. Kilpailu, johdat palkintopalli alkavassa. Palkintopalli. Telmiakki on meidän tiimin ajaja vai? Telmiakki pääsi hopeelle. Hienosti tehty. Päätit ensimmäisen kilpailun sponsorit huomannut kilpatiimimme. Seuraava kilpa ajetaan radalla Meksiko. Matkustetaanpa sinne. Pitääks tästä niinku matkustaa? Meksikoon. Paljon maksaa? Meksikoon mennään nyt.
Miksi Montrealis usuka joku venäjä? No niin, juna lähtee. Sieltä se lähtee. Jos maailmankartalla, niin voit aloittaa seuraavan kilpailus. Onko uudet olosuhteet, jonka varten säädettä optimoidaan nyt kokoonpanon strategia-asetukset. Voit optimoida autosi kokoonpanoa. Aloitus. Kuiva sää. Okei. En vitsi nyt optimoida mitään. Seuraava koitos. Harjoitus. No joo joo. Aloitus. Meksiko. No joo, koska me päästään aloittaa. Voidaan aloittaa vapaa harjoittaa. Seuraava koitos. Joo joo. Mitä ymmärrän. Aloitus. Joks me päästään kisaan. Seuraava koitos. Aloitus. Ei me tehdä mitään muutoksia. Kovempi jos olisi parempi. No joo joo. Kovempi jousitus olisi parempi. No joo, pannaan kovemman jousitus. Takasiipi on aivan liian loiva. Pannaan sit jyrkemmäksi. En tiedä mitä sitä. No 50-30 ei tässä ole. Pannaan toho. Aha, aloitus. Jousitus tuntuu täydelliset. Takasiipi on liian loiva. Vieläkö se on liian loiva? No sitten 50. Mulla tässä harjoitus tässä pitää tehdä. Joku sinne kilpailuun pääsee. Aloitus. Huhhuh. Täydellä mennäkin kilpailu radalle. No niin, pääseeks nyt jo? Mikä sitä näyttelytilaa? Strategiaa. Hyvä, enintään hyvä kilpailu. Mitä en ymmärrä? Aloitetaan pehmeä premium-prenkailla. Aloitetaan. Aloitetaan nyt sitten. Prenkailin kestävyys kieltää, mikä toi? Mitä? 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 Mitä saa säätää? Näytä tuohon. Laitetaan seuraava kilpailu. Laitetaan vai? Kilpailu. Laitetaan sitten. Onneksi ei tarvitse itse ohjaa sit kuskia. Helpottaa tietysti. Liity kilpailuun. Onks täällä paljon kilpailijoita? Onks nää oikeat ihmiset? Ilmeisesti nää on oikeat. Kilpailun tavoite 1-10. Palkinto 600. No niin, seuraava. Seuraava. Eiköhän mennä. No niin, mennään sitten. Pannaan tosta nopeutetaan tyyppi. Näin pannaan sen lisää tehoiksi nämä muut laita. Ei mennään, mikä sitä olisi. Kuluuks tai toi aika kuluu. No ei, me mennään, me koko ajan noustaa. Juu, mennään ohi kohta. Ei, kato kauhean kiri! Kohta olla ykkönen. Nyt valtti. Ei oo, mene se ohi sit keltaises. Mene oikein. Ota se nyt hitto. Mennyt ohi siitä. Saaks tän enemmän? Vauhtia. Anna lisää vauhtia. Anna taas kiinni tähän. Ota hyvä. Oi, meni ohi. Nyt johtaa. Nyt ohi siitä. Nyt taas enää ohi. Montas kierros mun pitää ajaa. Nyt ei ole, että aina käytetään tätä samaa hyötysota. Ja mitä varikolle menit? Nyt kaikki muut meni ohi. Noin, nyt jäätiin noin paljon jälkeen. Noin, sitten lähes siitä jo. Joks se lähtee? No vauhtia nyt. Tuolla on noin paljon jäljessä. Nyt se ykkönen johtaa. Nyt voidaan käyttää taas. Mutta taas vauhtia nyt sieltä. Taas laitetaan kierros. Nopeutta vaikka yksin oltaisiin. Noi on tuolle. Älkää minkä sinne, ette saa mennä. Mä tulen täältä, mennä teitä toi! Kauhea vauhtikin. Tää on hyvä, tää nopeuttaja. Me ollaan ihan ylivoimaisessa johdossa. Laitetaan taas kohta, noin tuli toi.
Taas laitetaan, taas kestävyys heikkenet, 5 kestävyydet, kun me ollaan jo maaliskuun, tulee vaan kaukana peräs. Auton kestävyyden mitään väliä, kun me saadaan nopeus hyötyä, niin voitetaan koko kisa. Haa, me voitettiin kisa. Oi joo, voitetaan, me päästään palkintopaljalle, kaikki maailman suumaherit jää toiseksi. Noin, meillä on joku Telmiak. Mä haluaisin olla tosiaan Telmiak. Miksi massikka itse saa ajaa? Sitä on joku Telmiak kuskina. Telmiak. Miksi telette? Kaikkia ne keksi. Olisi joku edes Mahmoodi. Sitähän toi jo. Mutta hienosti saatiin pisteet. Mikä tää on? 500 jotain. 163 sijoitus. 600. Oho, kilpailun tavoite. Hienoa. Me oltiin ihan hyvä värin auto kyllä, mutta tykkään tosta vihreän musta ihmevärin autosta. Joo, joku B-Telmiak, mikäli. Onko nää kuskit, että saako ne vaihtaa? Tää on hyvä kuski, me voitettiin täältä. Oi oi, paljon meillä aikaa tässä rallikisassamme. 45 minuuttia tässä ehtii vielä. Oi oi, hieno 2 tonnia, nyt on seuraava. Katsotaan tehtävälistaamme. Näin voi, että nämä ovat tehtäväsi. Olet yksi näistä, mikä on porossa seuraavaksi. Miksi me tämä tehtävän suorataan tärkeä palkitsevaa. Jos et ole varma, mitä tekisit, kaapua. No, mitä sitä saa pois? Apua. Junnuvakka. Täytyy tehdä 6 tai 76 pisteen ennen kuin saavutat seuraavan luokan. Ahaa. Tossa on taso, missä tasolla. Mikä toi oli? Olet edellä. Perussponsori tulo. Kun olet alkanut sponsorisopimuksen, tuli kertaa rahaa täällä. Mistä sen sponsorisopimuksen tekee? Noin. Häviääks toi? Tosta, kes toi oli? Joo, no, oli. Miten oli? Mistä sen sponsorit? Tässä on talli, strategia, valmistus. Mikä tuo talli? Talli. Toi on vähän heikko. Heikos kunnos. Kestää tarkoittaa käyttöön. Pannaan se tavaralue tosta. Saadaanko tämmönen tierykkönen, kun niin heikossa kunnossa. Tai mä tiedän mitä toi keltainen se tarkoittaa, epäilen, että se joutuu kuntoluokassa. Noin se parantaa sen täyteen. Miksi toi sitten niinku... Toi niinku, mun niinku kaksi tommosta, ja toinen sitten sillä aikaa nousee varastos ja toinen sitten, en mä tiedä. Tääkin toinut. Huippunopeus 8. Ahaa, auto 1. Joo. Taulu. Mikä taulu? Valmistus. Mikä on valmistus? Aerodynaaminen. Aloitetaan nyt valmistaa ne tuotteet. Voi valmistaa itselle. Nyt voi valmistaa sitten täältä. Ahaa. Tier 1. Tämä paikka avautuu luokassa edistynyt. Tämä paikka avautuu luokassa pro. Pro. Edistynyt. Tier 1, 51, mikähän tuota. Onko se sitten, että niitä saa niinku korjaa sitten. Ostaa uusia. Tuo vapaa tuotanto, niin alusta. Alusta se on sitten. Edistynyt, saa uusia tommosia, mikä vie. Voima, joku moottori. Vai semmosia. Valmistusstrategia, kilpailu. Näyttö, tila, mikähän tää. Tässä on meidän auto. Meidän Audomme. Mistä me saadaan? Audo. Mikäs tää? Mä se voi maalaa uudelleen. Mä on se hyvä välin. Mikähän tää? Massikka 6.1. Saavutukset. Touhuaja. Tuhlari. Suppari. Valmistaja.
touhua. Touhua ja... Yritys, sijoitus, aika, tila, missä, joo, no joo. Kai sit pitää mennä se kilpailu ja seuraava kilpailu. Eikö me Meksikossa me haluttiin siellä? Me nyt enää sen mennä. Meidän kilpasarja. Kausikalenteri. Mitä? Kausi avataan vuodessa pro. Jes kuppi. Edistynyt taas ja päästään kuppiin. Onks nää oikeesti oikeet ihmiset? Voi olla, en tiiä. Onks nää niitten tekemään sarjoja sitten, ne pelaa tässä sarjassa. Vai vaihtuuks nää joukkueet aina? Tää ei olekaan samat pelaajat uudessa sarjassa. Voitot. Yksi voitto. Noillakin yksi voitto. Miten ne voi olla yksi voitto, vaikka joku kaksi sarjaa pelattuvasti? Tähän yhdistyy varmaan muitakin. 25 pistettä saatiin tosta sarjasta. Meillä on nyt 43 pistettä. Me johdataan tässä sarjassa. Jee. Ja hyvin. Koskaan pääsen ajaa seuraavan sarjan. Vois mä aloittaa heti. Mä piti vaihtaa paikkakuntaa. Mä mekkään Meksikosta seuraavaa paikkaa. No, se on ensin matkustetaan Tsoksiin ennen kuin voit aloittaa uuden työn. Mistä? Ai niin lentokentällä. Tsoksi. Mikä mä matkustan tänne vai? Joku tänne. Venäjälle. Tsoksi. No mene sinne Venäjälle. Noin lennettiin Meksikossa Venäjälle. Nyt ollaan Tsoksissa. Liity kilpailuun. Joo, liitytään vaan. Ei siinä mitään. Pannaan nopeutetta. Ei ole hyvä No niin, tavoite. Nyt aletaan ajaa. Ajetaan. Ei tää tässä vielä ehtii. Tää justi ehtii tän sarjan. Vedetään tää neljän sarjan. Joo. Seuraava. No niin, me nyt kukin näytän yhden aikaa jo kierroksen sen jälkeen. Voit vielä ajaa ylimmäs vielä parantaa paikkaasi. Aha. Noin. Noin parannetaan paikkaamme. Yksi aikainen kierros. Me otetaan kiiri. Menkää ohi, mene ohi, mene ohi. Nyt kiriä sieltä, nyt. Muutkin käyttää tätä tikkaa. Ei me se ehtää. Kierros aika melko hyvä, mutta ei täydellinen. Hetken päästä näemme, miten se yrittää. Laitetaan ylimmäinen. No niin. No miten nyt pääset tosta ukosteroon? Mä haluun katsoa ymmärrän. Ajaahan se siellä jo. Sitä mitä... Sen mä haluan nää mitään, kun toi... Tää teksti on tässä edes. Millä mä saan sen pois? Tää on ihan tyhmää. Miksi toi tekstiinformaatio, että lukko ei lähde pois? Miksi että vie se teksti pois? Nyt se hävisi. Mikä tää on? Joku sitä alkaa. Aikainen tulokset. Ai olisi jo kaksi kierrosta, mä en tiedäkään. Joo, mitä? Nyt lähtee kilpailu. Mä en saanut harjoitella. No, mulla on kolmannes tieto. Nyt se lähtee. Nyt. Starttaa. Mennään tosta heti. Nopeutetaan tuommoista nopeutusta tohon. Noinpä näistä tuo nopeutus. Ja tee. No niin. Tässä on kaksi ominaista tulee juttu. Noin vedetään sieltä. Mitäs se tekee? Mene ohi siitä nyt. Nyt. Mikä se nyt meni? Varakko pelaa nyt mikään varikolle. Ei siellä.
Ei, siellä jäi viimeisiksi melkein siinä varikkopysähtyksessä. No eihän tässä mitään hyvää ollut. Mä heti... No. No me ei käyttää enää niitä oikeuksia. Me on oikeudet käytetty. Missä me ollaan viimeisenä? Ei nyt ihan mennyt suunnitelman mukaan tää homma. Miten se viimeiseksi jäi? Me ei käytetty jo kaikki oikeudet. Mitäs tuo oikea sijoitus? Nyt putoo 10 sijaa vasta. Mitä tää nykii täällä tää peli? Kauhea nykiä. Aina menikö varikot? Pysykää siellä. Älkää tulko vielä. Ei saa tulla vielä. Ei vielä saa tulla. Nyt vauhtia. Hyvä. Huhhuh. Päästiinkö me toiseksi tässä? He. Ollaan toisella. En tiedä miten me ollaan toisella. Me ei nyt siitä. Me ei saa käyttää nää oikeuksia. Me on kaikki käytetty nää. Nyt ei voi mitään. Vaan pitää seuraa miten tää homma etenee loppuun asti. Ei tää varmaan tosta enää sijoitus parane. Huonan tää on tää kolmannes. Oi joo, toiseksi päästiin. En tiedä miten. Aika hyvin junnusarjas. Näin ajattu, jos no todella on oikeat ihmisiä, niin Mahmoodia. Mahmoodi siellä viidentenä. Kierrokset 5. Miten se viisi? Ah, niin. Niin kilpailu. 5 kierrosta neljäs maailmassa. Jos ne todella on noita samoja tyyppejä, onko ne paikalla tälläkin? Kai ne on paikalla sitten. Ja ajamassa nämä tyypit. Mahmoodi tokiolainen. Mikäs? Bitcha. Olisiko siinä pitää laittaa tiimin, eikö joku Finland tai joku, että ne tietäisi, että on Suomesta. En tiedä. Nyt ne ei tiedä. Ei se niin väliä ole, kun tiedä. Aika hyvin. Näkee noista tipusta tietysti, että Telmiakki on suomalainen. Telmiakki. Suomen lippu. Jos tuo on kreikkalainen ja toi on iranilainen. Jos Mahmoodi onkin Kreikasta. Aika hyvin. No en tiedä. Oltiin toisena. Toinen sija. Kaikki näyttää melko hyvältä. Oi oi, se Carbori on mennyt ohimiespisteestä. Tässä ei taida pystyä enää nousemaan. Koska tuolla on me voitolla tietysti 25 pisteen voitaisiin nousta samaa lukua kuin toi. Toi Zeipeli. Sekö se voitti? Ei se voitti. Mitä? Ei se ollut se. Ei se Mahmoodihan se voitti. Ei se Mahmoodi ole tässä mukana. Kilpasarjassa. En tiedä, mutta me ollaan toisena. Saadaan nyt 1900 pistettä jotain C-tä ja se 15 tähteä tähän menoon. Mutta että kyllä siinä... No on sillä 18... Toi on 18 pistettä jäljessä toi... Zuklukevi toi... Minkälainen, mistä maasta tää on? Turkmenistanilainen. Ilmeisesti nää on ulkomaalaisia, tuo Arab-Emirikunnista tuo tyyppi. Tuo Carbori. Se on pelaajan, tuossa on mun nimi nyt, Massika 61, niin tuo kuljettaja on se, mikä lienee. Se on mun kuljettaja, mutta tässä on niinku omistaja tietysti. Traverdi, Massika 61, tai sitten ne on vaihtunut ne kuskit. Nimet. Ei olekaan telnekkiä ne. Tai sitten on eri, että ajaja on eri kuin sinun akoi. Tai sitten on vaihtunut, että mä oon saanut sen oman nimeni siihen. Toi on arabian mekuntalainen, Suomesta, mikä upseikis Turkista, belgialainen, reikkalainen, omanilainen, Bahrainista, mistä Stibias toi jo, saudi-arabialainen ja siellä arabimaissa tuntuu tykkäävän tästä rallista. Ja siellä Suomen lippu hyvin toisena näkevät. Jännä. Ja belgialainen tietävät, että Suomessa on kovia formulakuskeja. Assikka siellä formulaa. Junnu sarja suotaa vähän siitä sitten. Pitäis meille lentää seuraava paikka. Joo, lennetään seuraava paikka. Missä se on? Susuvis. Joo, me varmaan lennetään tänne Susukiasta. Lähdetään sinne, lentämään sinne. Mutta mä haluan selvitä, että toi jo
GV aika hyvin, 18 pistettä, 25 pistettä, 18, nyt pitäisi päästä Suzukaa, noille nyt Suzukaa, niin siellä ollaan, no niin, nyt mentiin Suzukaa, ja tota, mikähän mennä kilpailuun, Suzukan kilpailu saman tien, niin tässä on nyt rahaa laittamaan näitä. Liitytään kilpailuun. Ei meillä aikaa autoja paranella. Niin, aletaan sitten. Tähtäruukko. Etsitään pelaajia ympäri maailmaa tähän peliin. Kattokas. Etsitään pelaajia ympäri maailmaa. Se aikaa aikajan alkuun. Etsitään pelaajia ympäri maailmaa. Tähän tulee... Tää tulee, siis tää tosiaan on maailman, koko maailman, pelimaailman ympäri, etsitään tähän peliin nyt. Siellä se etsii pelaajia, etsitään pelaajia tähän maailmaan, ympäri maailmaa. Noin, sieltä nyt ei sinne. Koskahan siellä on löytänyt pelaajat tähän peliin. Lähteruudukkoon, siellä se kilaa sitten. Aika alkuun, tota, kohta tulee peliä, pelaajia. Ympäri maailmaa tulee pelaaja tähän. Naps, nyt tuli. Etsitään pelaaja ympäri maailmaa. Yksi on löytynyt vasta. Mitä aikaa on alkuun aikaa? Tavoite tällä kaudella kuljettajat määrittävät aloituspaikkansa. Noniin, siellä on Telmiakki. Taas on ihan eri tyypit nyt. Ei nää tyypit on niitä samoja. Täällä on taas eri. Telmiak on radalla. Onks tää joku auto? Tänä tosta. Käytetään tommoista. Onks tää jo kilpailua? Eikö tää on aikaa jo. Ei me viittitä enempää käyttää noita aikaa jo. Noin, kierroksen on aika hyvä, mutta ei täydellinen. Hetken päästä näemme, miten se laitetaan ylimääräinen kierros. Oikein ajakaa sitten meidän kierros. Jos ehkä kannattanut käyttää autoa, tota. Nyt vaan johdataanko me tota aikaa. Ei vitsi käyttää noita ominaisuuksia enempää. Ei, annetaan olla sen, että se ajakoovat siinä nyt sitten rauha. Ei me haluta ykkösenä edes olla. Missä me ollaan? No ei, noi ajoi ylimääräisen kierroksen, noi. Noi käytti. No, jokos tässä on. Noi. No niin, ykkös alkaa varsinainen kisa. Kaikki ei käyttänyt aikaa jo. Noi paransi sitten. Tossa on aikaa tulossa. Toi ilmeisesti mikä vie. Belgialla, ei kun toi ole Telmiakki, onnea. No niin, meillä on kolme, koska meillä olisi pitänyt käyttää, sitä olisi pitänyt antaa vapaa se siinä. No niin, otetaan tästä näin. Noin, ja tosta noin, pannaan sitten tosta noin, vähän vauhtia tässä. Noin, me käytetään tämmönen ominaisuus tästä hyväksemme. Nyt mennään tästä ohi, mennään tosta ohi, kun kiihdytetään ohi, noin. Me ollaan kärkityyppi tässä, me käytetään, näitä ei kannata liikaa käytellä näitä ominaisuuksia, koska tästä näin, noin se menee, noin, kiihdytä nyt siitä ohi. Kauhea taistelu tuon babri kanssa. Telmiakki tulee sieltä se tulee tiukka taistelu, me ollaan kakkosena kuitenkin, katsoen maailmanlaajuisesti tulee porukka. Ollaan ihan huipputiimi. Ja laitat sitten se tää tiukka vääntö. Kohta menet, ai. Nyt tää jumittaa. Nyt se pomppasi. Me mentiin tauolla tonne. Älkää nyt pomputtaatko liikaa. Nyt me ollaan siellä. Nyt otetaan aikaa ja helpotista, kun muut on noin paljon edelleen, mutta ei se mitään. Meidän välikköpysähtys meni. Nyt me otetaan tästä ovelasti. Ei otetakaan. Kannattaisiko me ottaa nyt? No ei mennyt varikolla. Ei tässä kannata ottaa. Otetaan tosta. Tosta otetaan seuraava. Kiihdytetään näistä tyypeistä.
otetaan vähän siihen vauhtia lisää. Meillä on vielä tää toinen sitten. Meillä on vielä mahdollisuus noin menee varikolla. Me saadaan tällä vauhtin kiihdytyksellä vettä sitä eroa noihin muihin nähden. Toi menee tuo... Miks me päästykään ohi siitä? Vauhdin kiihdytys auttaa nyt. Ja tosta vielä yksi vauhdin kiihdytys, tosta pannaan. Noin, minä siitä nelonen pakko panna. Tai se vaan lopun nyt jo kierros. Vauhti ja nyt menee nyt ohi siitä. Nyt se maali. Ei hyvä. Jäätiin neljänneksi. Ei päästy Balbieroksen. Olivat pahoja kisoja. Aika hyvin neljänneksi oltiin silti. Ei saatu sitä sitten niitä. Neljänneksi jäätiin. Ei ihan päästy sitä. Nyt 12 sadasosa sekuntia jäätiin tosta. Tosta tyyppistä. Ei me paljon jääty kärjestä sekuntin verran. Mä olen 600. Mitä toi? Onko se 600? Mä en oltu huon. Ei päästy palkintopalveluille tällä kertaa. Telmiäkki jää neljänneksi. Voi usalaisia. Nää usalaiset voitte kiinalainen tai voi jossain. Suomen lippu voi siinä. Ei voi mitään, kun ei tullut, kun 12 RP-pistettä saatiin. Ai aiku. Noin. Kaikkia valuuttaa. Onks tää toinen sija? Mikä tää tarkoittaa? Sarja on päättynyt, kilpasarja. Onnea uuden kilpaluokan saavuttamiseen. Edistynyt. Päästiin edistynyt. Uusi kilpaluokka. Edistynyt. Ja menee niin nopeasti, ettei perässä pysy. Pää on ihan sekaisin, ei koskaan ette pelata. Valuuttaa 50 saatiin jotain. En tiedä mitä te valuuttaa. Tää on uusi auto saatas. Avaa tutkimus. Sitten mahdollisuus saada uusi auto siis, jos haluaa. Osia. Vaihdelaatikko. Tier 2S1. Jarrut. Tier kori. Mitähän näitä tierit tarvitaan? No varmaan jotain alan termistöistä, että maallikkoja. Tutkimus. Jaha. Onnittelut. Teimme sen. Päätimme ensimmäisen kilpailun sijalla 2. Seuraava. Sponsorit innostunut tekemään kanssamme sopimuksen. Missäs ne on? No niin, mitäs me saadaan? Sponsorit. No, tässä on perussopimus. Valitse sponsori. Ahaa, perussopimuksia. Tässä voi Traviani. Traination. Ajaa nää. Truknation. Mikä toi? Goblunideli. Mikä toi kreditsi antaa? Toi Traviani antaa 7 000. Tähdet 80. Tutkimuspisteet 1. Nää antaa enemmän tutkimuspisteitä. Toi antaa 3 tutkimuspistettä. Ahaa. Kertamaksu. Ajaa päivittäinen tulo. Tää antaa kertamaksuna 3. No niinpä. Päivittäinen tulo on toi. Nää on kertamaksuja. Saa 2 000. Kaikista saa 2 000 perustuloa päivittäistä, mutta sitten toi antaa kredittejä enemmän. Toi antaa tähtiä 80, tosta saisi 100, tosta saisi 3 000. Otetaan toi, tossa olisi kyllä 8 000, tähdet 7. Otetaan toi, mikä Truk Nationin mukaan, se saa olla meidän sponsori. Se on joku kuorma-auto juttu. Onko se sponsori? Se sopii autoille. Sitten saadaan 3 tutkimuspistettä. Noista saadaan 1. Joo, se on nyt sponsori tuossa. Aika korkealle antoi sponsorit. Vinkki, kerää rahasi vähentäen kerran päivästä. No niin, kerätään sitten. Noin kerättiin sponsori tuolle. No niin. Sponsori tuolta. Nouseeko tää jotenkin? En tiedä. Pannaas pois. Kyllä tää on, jotta voimme lähteä tavoittamaan korkeampia sarjoja. Joo. Edistynyt. Seuraava. Sitä varten meidän 15 tasoloisesti pääsivät kilpailun matkaan. Joo. Mennään muualle. Edistynyt. Nyt kun on edistynyt sarjassa, sinun on aloitettu ne. Ajattelun 4 kilpailua aikarajan sisällä. No ei meillä ole aikaa tota kelaa.
tässä on niinku aika raja, mutta en mä halua nyt, ei tässä nyt Joura enää pelannut. Koppi, katsotaan nyt mitä se on. Kuppi. Kupin päättymisaikataulu. Joo. Oho, tässä. Mennään tuohon kehittämistaulukkoon ennemmin. Mikäs tää kehittämis? Korkeat kierrokset, korkea RP. Mikä sekö meillä on? Täysi nopeus, se meillä on. Koronevammi, mikä liian. Ringas, pino, lisää toimintaa. Nääkö meillä on mahdollisuus saada? Ylimääräinen tuotantolinja, teräskuskit, lisää toimintoja. Sponsorisopimus, 5% parempi. Mikähän tätä on? Lisää toimintoja. Mikä? Hukikuljetta voi aktivoida 2 toimintaa lisää per kilpailu. Sieltä keräspisteesi 1. Tähän mennessä kehitetty 7. Missä meillä on keräyspisteet? Sen. Aina se. Noin. Okei. Okay. Mitäs se antoi meille lisää toimintoja? En tiedä. Rengaspino, se meni tonne päin. Me päästiin rengaspinoihin. Kun se antaa tonne päin, niin päästään tohon suuntaan. Saadaan joku rengaspino. Kävi. Eikö se on suljettu? Viimeinen tuotantoliini, teleskus. No ei nyt sitä enempää. Näyttelytila. No joo, no joo. Talli. Tieri. Saatko tommosia ominaisuuksia? Yksi tommonen. Tommosia lisää. Tommosia voidaan tommosia. Tommosia tämmösiä. Ei nyt oikein. Joo, eiköhän me lopeteta tähän. Tähän edistyn luokkaan, tähän huoltohalli, mikä lie kuvaa, lopeteta tää juttu. Ja jatketaan seuraavassa videossa, tässä olisi kyllä aikaa tietysti 20 minuuttia vielä, mutta ei me kuitenkaan ehditä ajaa uutta sarjaa ajon puitteissa. Niin katsotaan vielä, mitäs tässä oli vielä. Talli on tässä valmistus, siinä saa valmistella, tier 2 ja 1. Mikä vie? Siipi. Alusta. Voimainen. Noita voidaan valmistaa ilmeisesti lisää sitten tilalla. Kun toiset hajoaa, niin pitää tehdä toisia tilaa. Strategia. Sao Paulo. Siellä kun jatketaan seuraavassa. Seuraava kerran Sao Paulo. No, sitten jatketaan. Missä ne kilpailut? Missä? Kilpailut. Kilpasarja. Kausikalenteri. Ai niin, kilpasarja. Kilpasarja alkaisi siitä, mutta en mä tiedä, onko nämä meidän kilpasarjassa, kun me ei voimaan olla paikalla. Voihan ne olla silti kilpasarjassa, vaikka me ei olla paikalla. Sitten katsoo, kuka pelaa, kuka ei. Joo, en tiedä. En tiedä, en tiedä. Mikäs toi? Kauppa. Taso. Oho. Joo, se on kerran. Siellä ne vaihtuu noi jutut. Jutut. Mitäs tää kehittäminen? Vieläks meillä on 14 pistettä? Sponsoriponus. Teräskuski. Mikähän tarkoittaa teräskuski? Avaa kuljettajan toiminta, teräskuski kuljettajalla on kova kestävyys on ja puolimatkassa loistava kilpailu. Otetaan 70. Saa kesto 40. En tiedä. Teräskuski, otetaan semmonen. Ylimmäinen tuotannon tehostus. 5%. Sponsorisopimus nostaa 5% rahatuloja. Tuloja. Tasapaino 7. No joo, se oli siinä. 7 ilmeisesti käytettävissä vielä. Tuotannon tehostus. Mitäs se täyttää? Lyhentää autonomisen valmistumisaikaa. Okei. Okay. Ylimmäinen tuotanto avaa. Voitamme, että ei sitä. Se maksaa ilmeisesti jotain. Mikäs tää sponsorisopimus? Lisää päivittää tuo 5%. Päivittäisiä sponsoreja tulee 5%. Mitäs meillä nyt on se? 12. Otetaan se vielä. Joo, otetaan se. Saadaan
lisäpäivittäisiä sponsorituloja. En tiedä, tuleeko se silloinkin vaikka ei paikalla. Joo, me saa siitä lisää sponsorituloja. Meillä on varmaan kuin yksi käytettävissä. Joo, yksi on käytettävissä. Kukahan kauan se kestää, että se tulee taas uusi. En tiedä, mikäs täällä. Matka. Ai, meillä on 4 euroa. Kilpailutan CD-vaihtumisen aikaa 13 tuntia. Sao Paulo. Sieltäkö se kisa alkaa? Haluatko se alkaa tästä? Tämähän on se aave. Meidän pitäis lentää ensiksi Salzburgiin oikeesti. Miks A-stahan tää kisas alkaa, eli Sao Paulosta. A, B, C, D. Niin. Itävalta, Silvestoni, Uusselhia, Sao Paulo. Mut ei nyt. Joo, ei nyt. Mennäänkö me sitten vielä? Mennään sen näyttelytilaan. Olko se auto siinä pyörimässä tästä? Nyt me lopetetaan te. Tällä kertaa. Seuraava kerran, mitähän tää reunaskin on tää ihme piste. No oli mitä oli, mutta mikä toi käyrä, onks tää meidän putomme, joku on romahtanut tonne alakertaan, en tiedä, täällä otan tai juttu, en tiedä. Joo, semmoista, mikä toi on, tää on uutelija, se ei pitänyt, mikä tää, kunniakalleria, missä me ollaan, massikka on siellä, mikä, häh? 132 000, onko tämä sijoitus? 176. 132 000 kyllä on suosittu peli, täytyy sanoa. 132 000 176 siellä. Meillä on 2 pelaajataso on 2 ja noin 99 tasolla. Legenda, aika legendataso, ne onkin voitot. Meillä on 1 voitto, ne on 11 600 voittoa, ne on kilpailupisteet. Meillä on 73, ne on 5. Kaikkia. Mitäs tää oma maa-kisa? Tähän on mielenkiintoista. Oma maa. Katsotaan, oma maa. Annaan suomalaiset. Suomen pelaajat. Tähän on mielenkiintoista. Mennäänkin tähän oma maa. Suomalaisia. Missä me ollaan? 1198 pelaajaa Suomessakin. Näin paljon pelaajia, suomalaisia pelaa tässä. Ei ihan olla niin korkeet, mutta kärki on tuollakin kilpablogassa legendassa. Legenda LIVVXIV. Joo, tää oli kuoksella 98 siellä. Joo. Ehkä joskus tulevaisuudessa nousta. Seuraava kerran sitten voi nostaa ylöspäin. Toivottavasti ollaan silloin mukana. No joo. Semmosta. Mennään sitten vielä takaisin tuohon. Moi painetaan tosta. Katsotaan sitten autoamme siinä. No oli semmosta. Nyt on aika lopettaa tää video tähän ja sitten taas toinen video toisena. Toisella kertaa tulla Unitec GB, varpa tuva meille tämmöstä tähän peli. Joo, Unitec GBstä Mormola ajettiin ja voittokin tuli ja ensimmäinen osa tästä sarjasta 463 videonumeroa ilmestyspäivä 22.9. eli tänään ja torstaina laitan näitä kohti YouTubeen ja minä olen Massi 61 ja ääniä tässä menee. Kiitos seurasta ja toivottavasti olette viihtyneet tämän parissa nyt tällä kertaa ja näkemiin.